Anna Mikko, aloita kortteja. Aloita rikkeet, Mikko. Ei rikkeet. Nyt on tilaa! Ota Antsi kiinni, ota Antsi kiinni! Sami, vai kuka? Sami. Älä katko sen, se oli katko sen. Tuu! Ei meillä mitään hattua, ei. Sano jätket, jotka juoksee ristilasta. Ota tilos yhden ajan ja katot sitä. Toskin kaksi ajan juoksee samaa, se on tykö. Mä en nähnyt ketään muuta, mun oli pakko. Mä näin vaan, että se on yksi. Tää toimii, koska mä kyllä välissä, kun tää toimii. Kato mitä mä en edes pitää. Ei tää toimi silloin, kun pelaa tällä laitella. Nyt jos ne olis fiksu, ne pelas koko ajan. Ja mä aina menee ristiin. Silloin ne on saanut vaarallista. Mä rupeen juoksee sen ristiin, jos se on laitella. Mut siis keskustellaan. Joo joo, keskustellaan. Kuka vaihtaa jukia? Niin hyvä pelata. Hyvä! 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 Hyvä!
Jos kot tulee nyt, niin sä meet. Kato, että on vittu kortti edes. Pelto. Mä oon toi kasi, koko ajan. Edes Sami, Sami. Hyvä Sami! Hienosti! Erikkeitä saamme ottaa iisisti. Toi on viheltä niin helposti kuin kasi. Toi on viheltä jos kaatuu. Onks toi jykä tässä? Jykä. Jykä. Hyvä Mikko! Älä kato. Ei enää kuin helvet jokkuu. Mene hyökkä. Thank you.
tunnin tarjoa sulle bissi. No niin. Mä valkuutan. Olis tässä sulla? Kyllä, tää on mun fokus. Kiitos, hyvä.